Joo. Joo, on tässä mennessä kylälle. Siellä on Iisalmessa nyt semmonen yksi henkilö. Henkilö tänä päivänä, jota että palaa huomennakin. Käypään kahtomassa, että kuka tätä löytyy. Löytyy! Joo, teillähän on nyt tämän näköinen kaveri. Tutun näköinen, näköistä kaveria tullut tänne kahtomaan. Ja... Molemmat kuvaushommissa. Joo. Venttaali on tekemässä sitä Ylen kioskihan se ollut. Joo. Kioski ohjelmata ja mennään ihmettelemään maailman pienintä kapakkata tuohon seuraavassa. Ihan käsittämättä. Minkä näköinen putinki se on. Tai jos nyt on pottukoiravuskin. Pottukoira voi varmaan kertoa no mitä, paljonko tähän mahtuu ihmisiä? Kaksi sisälle, kaksi ulos. Kaksi sisälle ja kaksi ulos. Kyllä. Joo, eli entinen ratavartijan mökki. Isoveli olutmestari sitten. Palvelee tämän kaapin asiakkaita. All right. Elikkä kaksi asiakasta sisään ja kaksi ulos. Juurikin näin. Ihan saako sieltä ruokkoakin sinne tilattua? Kyllä, kyllä. Elikkä meillä on tämä silloin tilausravintola. Elikkä jos olet tullut tänne kuoppiin syömään, niin puhelu tuonne meille. Ja sitten niin varataan se hänelle. Tai ketään nyt sitten haluaa tullutka. Tänne tuo, niin ohjataan ja sitten tarjoilija passaa tähän. Tuopi ruuat ja juomat. Tää on ihan niinku käsittämättömän makea mesta. Kyllä. Ja toissa on niinku maailman pieni ravintola. Ei maailman pieni. Kinesi ennustukirjasta löytyy. Mitenkäs mentaali, niin nyt kun Ylellä ollut töissä, niin minkälaista on? No voisin melkein kehua, että parasta kesätyötä mitä niinku voi ihmisellä olla. Että niin, no todella niin varma. Tässä nyt niinku matkaillaan ja käydään eri paikoissa, tavataan eri ihmisiä, tehdään ihan huikeet juttuja. Niin ei tästä kyllä niinku valittaakaan voi. Ei varmaankaan. Ihan niinku yhtäälle ainakin. Niin no sitä voit sanoa, että se on jo työtä silloin. Että... No joo, kyllä se, no sitä se on. YouTube on sinällä harrastus. Että se. Kato. Kato. Mitä tytös? Mitä tässä on? Oi, ihanaa nähdä aina ihmisiä, jotka joo, teillä on toraavi tuolla alla. Iisla, mitäs mieltä oot mentali? Mitäs mieltä mentali on tästä laulusta? No, sanoisinko, että ehkä mieluummin kuuntelisin Halo Helsinkiä kotona, mutta... Eihän tuosta se ole saatana se leivekkä, mitä tuolla on. Kaupanko mentali Iisalmessa nyt on? Itse asiassa me tultiin tossa pari tuntia sitten ja lähdetään jo huomenna. Tää on vähän niinku tämmönen välipysäkki, mut kyllähän tääkin nyt täytyy käydä kuvaamassa. Joo. Paitsi että perjantai me tullaan takas kattoo vähän niitä olutfestejä ja löylynheiton MM-kisoja. Niinhän se nyt täytyy nähdä. Kyllähän siinäkin on oma ohjelma, melkein niinku pakollinen. Kyllä.